Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Tänään meillä on tarkoituksena puhua jälleen kerran kolmesta uutisesta. Puhutaan hieman Xabi Alonsosta, nimittäin hän on mestarillisesti valmentanut Leverkusenia kohti Bundesliigan huippua ja sen yli. Sitten puhutaan hieman Mason Greenwoodista, jolla myös hieno kausi tällä hetkellä meneillään. Ja mahdollinen paluu kasvattajaseuraansa Manchester Unitediin ei ilmeisesti houkuta Greenwoodia. Puhutaan vähän siitä. Ja sitten Barca-fanit, oi Barca-fanit kuulolle. Tänään on lupa unelmoida. Tänään on lupa haaveilla. Sitä haaveiluaihetta on ollut aika vähän viimeisinä vuosina, mutta tänään mä annan teille luvan. Ja mä annan itselleni luvan. Elikkä Erling Haalandin edustajat ovat tavanneet Barcelonan johtajia. No, voiko Barca oikeasti Haalandia hankkia? Ei nyt, mutta voiko tulevaisuudessa? Kuka tietää? Tästä keskustellaan tänään, koska nimittäin siellä on äärimmäisen mielenkiintoisia keskusteluja käyty Haalandin ja Barcelonan välillä. Joten pysykää kuulolla. Aloitetaan kuitenkin Xabi Alonsolla, eli jo peliurallaan loistavaa menestyksekästä uraa luonut pelaaja, joka pelasi muun muassa aikoinaan Liverpoolissa, Real Madridissa, Bayern Münchenissä, eli suuria, isoja seuroja on ollut Xabi Alonson käsittelyssä. Ehkä parhaiten Alonso muistetaan, mä sanoisin ehkä, että sieltä Real Madrid ajoilta, mutta joka tapauksessa hän astui, oliko se viime kaudella Bayer Leverkusenin valmentajan paikalle, siinä kohtaa kun Leverkusen taisi olla siis putoamisuhan alla ja lopulta johdatti Leverkusen, oliko peräti kuinkas monennelle paikalle? Mä en muista, että oliko se jollekin niinku viidenneksi vai kuudenneksi. Joka tapauksessa tämä kausi on ollut pelkkää lentämistä Leverkusenilta. Nimittäin he ovat Bundesliigassa ylivoimaisesti ykkösiä. 24 peliä pelattu, oliko heille 63 vai 64 pistettä, mutta joka tapauksessa 10 pisteen ero Bayern Müncheniin. Se tarkoittaa sitä, että Xabi Alonso on sekä mestarillinen pelaaja, mutta myös äärimmäisen mestarillinen valmentaja, ja se tarkoittaa sitä, että hänestä tullaan kilpailemaan ensi kesänä ja paljon. Tilanne on se, että Bayer Leverkusen Bayer München on erottamassa Thomas Tuchelin tämän kauden jälkeen, se on niinku faktatieto. Ja se tarkoittaa lopulta sitä, että Bayern München tarvitsee uuden valmentajan. Xabi Alonso on ehkä se ykkösvaihtoehto tohon pestiin. Liverpool, eli niin ikään Xabi Alonso vanha seura. Jürgen Klopp, eli menestyksekäs valmentaja, joka johdatti Liverpoolin muun muassa valioliigan voittoja, mestariliigan voittoja, ehkä tällä kaudella jälleen kerran valioliigan voittoon. Niin Jürgen Klopp lähtee tämän kauden jälkeen, eli Liverpool tarvitsee kipeästi jonkun valmentajan peräsimeen, ja Xabi Alonso olisi siihen rooliin, sopisi siihen rooliin kuin nenäpäähän, sehän on ihan selvä asia. Ja sitten, tietysti Real Madrid, eihän sekä mahdotonta ole, mutta ei ainakaan vielä ensi kesänä. Tänä kesänä Xabi Alonso saa vapaasti lähteä Leverkusenista, jos haluaa, eli heillä on tämmöinen NS-herrasmies-sopimus. Mutta kesällä 2005, jos Alonso jatkaa tämän kauden jälkeen ja valmentaa Leverkusenia vielä ensi kauden, ja se on nimenomaan se, mitä Leverkusen uskoo ja haluaa, niin siinä tapauksessa Xabi Alonsosta pitää maksaa siirtosumma kesällä 2025. Ja se siirtosumma olisi ilmeisesti noin 15-25 miljoonaa euroa. Eli aika paljon. Miettikää siirtosumma valmentajasta. Toi kuulostaa ihan hullulta. Ja saa nähdä, olisiko se sitten Liverpool vai Bayern München, joka olisi valmiina tollaisen summan maksamaan, vai kannattaako odottaa kesän 2025. Se on se kysymys, vai kannattaako houkutella jo nyt tänä kesänä. Joka tapauksessa, mitä ikinä käy, mä uskon, että Alonson päätös tulee olemaan mielenkiintoinen. Ja mä toivon, että se ei ole Bayern München, koska se olisi aika tylsä. No, toinen uutinen, mistä me puhutaan, on Mason Greenwood, eli pelaaja, joka oli suurien syytösten keskellä tuossa vielä parisen vuotta sitten, ja nyt sitten viime kesän lopulla vapautui näistä syytöksistä, eli kaiken näköisiä naisiin tai naista tai ainakin yhteen naiseen väkivaltaisia väkivaltaista toimintaa, ja lopulta näistä syytteistä on luovuttu.
Joka tapauksessa hän ei Manchester Unitedissa saanut jatkaa, eli Manu piti sitä liian suurena riskinä lainasi hänet sitten La Ligaan Hetafeen. Ja Hetafessa Greenwood on tainnut 8 maalia ja 7 syöttöä, jos en ihan väärässä ole. Eli hyvät tehot ja Greenwood on viihtynyt La Ligassa ja ylipäätänsä Espanjassa hyvin paljon, joten siinä mielessä voisi olla loogista, että Greenwood jatkaisi. Ilmeisesti Atletico Madrid sekä FC Barcelona ovat hyvin kiinnostuneita pitämään ostamaan Greenwoodin itselleen. Hetafe haluaisi pitää Greenwoodin myös ensi kauden, mutta voi olla, että tässä tapauksessa isommat ympyrät jälleen kerran kutsuu Greenwoodia. Ja nyt myös Manchester United haluaa vanhan kasvattiinsa takaisin, eli Manu on tullut tähän gameiin tavallaan uudestaan mukaan ja sanonut, että kyllä me halutaan Greenwood, ehdottomasti, eli mites tässä nyt oikein toimitaan. Se on jotenkin mielenkiintoinen nyt. Mielenkiintoista on kaiken kaikkiaan nähdä, että mihin Greenwood menee. Jääkö hän Hetafeen, siirtyykö Barsaan Atleticoon, koska Manuun hän ei halua. Ja ihan varmasti, jos hän palaisi ylipäätänsä Englantiin, niin voi vaan kuvitella, millaista huutoa englantilaiset fanit hänelle antaisivat. Oikeastaan joka pelissä, joten se voisi olla aikamoista tuskaa. Ja nyt päästään siihen asiaan, mitä varmasti kaikki ovat odottaneet. Eli puhutaan vähän Erling Braut Haalandista. Sitä ennen haluan vielä muistuttaa sen, että Kylian Mbappehan käytännössä varmasti tulee siirtymään Real Madridiin. Se on niinku La Ligan puheenjohtajankin mukaan 99% varmaa. Eli on siellä prosentti, milloin Pappe ei välttämättä menisi, mutta joka tapauksessa sehän jättää taas semmoisen tietynlaisen aukon siihen, että Pappe on pelannut nyt PSG:ssä viimeiset kaudet, Haaland on pelannut Manchester Cityssä, toinen pelasi Ranskan liigassa, toinen Valioliigassa, Pappe siirtyy La Ligaan, niin edelleen he ovat eri liigoissa. Se syy, minkä takia tämä on jännä juttu, on, koska tässähän on selvä Messi-Ronaldo-asetelma, mitä aikoinaan oli. Messi ja Ronaldo, he myös pelasivat, Messi pelasi La Ligassa, Ronaldo Manchester Unitedissa, Valioliigassa. He kyllä kohtasivat muutamaan kertaan, mutta vasta sitten, kun Rolle siirtyi Realiin, niin sitten meillä oli kunnon Messi vs Rolle ja kunnon Barça vs Real. Haaland vs Pappe, sitä ei ole vielä tullut, mutta mitä jos Haaland siirtyisi Barsaan? Ja tämähän on se unelma tietyllä tavalla monellekin jalkapallofanille, että El Clasicoista tulisi jälleen kerran hyvin kuumia, hyvin tulisia. No, voisiko se olla mitenkään mahdollista? Pakko olla, nimittäin Haalandin agentti Rafael Pimienta kävi äärimmäisen intensiiviset keskustelut Barcelonan urheilutoimenjohtaja Decon kanssa tuossa muutama päivä sitten. Tässä tapauksessa keskusteltiin myös muista pelaajista, eli mä haluan heti sen sanoa, että muun muassa Matthias De Ligtin nimi oli listalla, ja häntä edustaa myös tämä Rafael Pimienta. De Ligt on ilmaissut, että hän haluaa lähteä Bayern Münchenistä, ja hän haluaa siirtyä ensi kesänä FC Barcelona. Kuulostaa mielenkiintoiselta, mä ottaisin De Ligtin ilomielin Barsaan, koska se olisi hienoa nähdä hänet linkkaamassa Frenkie de Jongin kanssa ja muutenkin. Eli tämä voisi olla mielenkiintoinen siirto De Ligtin uralle ja toivotaan, että näin käy. No sitten, kuitenkin tämän keskustelun, se oli 3-tuntinen tapaaminen, sen keskustelun pääaihe oli nimenomaan kukapa muukaan kuin juurikin tämä Erling Braut Haaland. Ja tässä varmasti keskusteltiin niistä vaihtoehdoista, miten ihmeessä Barcelona voisi Haalandin itselleen saada. Onko se mitenkään mahdollista? Onko se täysin, onko siinä mitään realistista ajatella noin? No ilmeisesti Haalandin sopimushan Manchester Cityn kanssa kestää kesään 2027 saakka. Kesällä 2025 siinä sopimuksessa raukeaa tämmöinen ulosostohinta Haalandista ja se ulosostohinta on 150 miljoonaa euroa, eli vuoden päästä kesällä. Se tarkoittaisi sitä, että jos Haaland pelaisi kesään 2025 saakka Manchester Cityssä, hän olisi pelannut 3 kautta ja varmaan mätännyt ihan käsittämättömät määrät maaleja, koska voi hyvin olla, että tälläkin kaudella hän tulee voittamaan Valioliigan maalipörssin, mikä on ihan uskomaton saavutus, koska 2 kertaa Valioliigan maalipörssin voittaminen putkeen ei ole mikään helppo tie. Joka tapauksessa Haaland maksaa ihan liikaa. Eli Haalandin, no se maksaisi se siirtosumma 150 miljoonaa, Barsalla ei ainakaan vielä ole sellaiseen varaa, ehkä joskus, ehkä vuoden päästä, jos jotain tapahtuisi. Ja sit hänen palkkaansa,
bonukset plus muut mukaan lukien hänen palkaksi tulisi noin 1 000 000 viikossa. Eli ihan käsittämättömän paljon. Ja Barsalla ei ainakaan tällä hetkellä ole minkäännäköistä saumaa tollaisia palkkoja maksaa. Mutta jos me päästäis monesta pelaajasta eroon, ensinnäkin, jos Haaland tulisi, niin on päivänselvää, että Lewandowski ei voisi enää Barsassa pelata. Se on päivänselvää. Ja muutenkin Leva alkaa olla sen verran vanha, eikä enää samanlaisessa vireessä, mitä aikoinaan Bayern Münchenin kanssa. Joten siinä mielessä sanoisin, että se ei välttämättä olisi huono ratkaisu päästä Levasta eroon tänä kesänä. Eli en sano, että se olisi mitenkään huonoa. Ja sitten meillä on uusi, nuori, mielenkiintoinen Vitor Rogier, brasilialainen hyökkääjä, josta odotetaan paljon. Ja me halutaan nähdä, miten Vitor Rogier pelaa. Joten sekin voisi olla vähän se, että okei, jos Haaland tulisi, niin veisiköhän sitten saumat täältä nuorelta pojan Klopilta. Ehkä, joten ymmärrän siinä mielessä, että ei olisi järkevää hankkia Haalandia, mutta hei. Haaland haluaa pelata La Ligassa. Hän on ilmaissut se selkeästi. Hän haluaa pelata Euroopan kaikissa suurissa sarjoissa, top 5:ssa, ja La Liga on ehdottomasti yksi niistä. Ja se on joko Real tai Barsa. Käytännössä varmasti se on joko Real tai Barsa. Jos Pappe menee Realiin, niin siinä tapauksessa se on pakko olla Barsa. Joten mitä mieltä? Pappe vastaan Haaland. Barsa vastaan Real. Kuulostaa aika maukkaalta ja ehkä vuoden päästä jopa jotenkin toteutettavissa. Mitä mieltä tästä? Kommentoikaa, kysykää, tykätkää, tilatkaa. Nyt se on mun puolesta. Moi!